lantaita. Hyvää lantai-aamua. Lasla tuli kennoon jo, olisiko tästä tunti sitten. Tuli käyty äsken S-Marketissa, kävin polkupyörällä. Näytti kadut sen verran olevan hyvässä hiekassa oli kadut ja näin. Piti käydä kaupassa hakemassa vähän eväitä. Lisää evästä hakemassa. Mitäs herkkua, siinä on vielä vanhempaa tuotantoleipää. S-Marketissa kävin. Pimeetä on ihmiset. Nyt herkutellaan kepaplastoja, 2 pussia. Jauhaslihaa pitää olla. Pistetään heti jääkaappiin, noita tuodaan tänään. Pistetään toinen pakkaseen. Mitäs muuta? Halpaa uunilenkkiä. Kakkimahan täytettä. Pistetään toinen pakkaseen. Jätetään toinen vielä jääkaappiin. Ja juustoa tietenkin. Perinteinen Oltermanni on aina hyvä. Sitten on näitä punaisia tuotteita. Palkkania. Onko tossakin palkkani? On. Balgan Maggara. Sitten on kevyt lauantaita. Ja tossa on vielä jotain kinkkumakkaraa ilmeisesti. Toinen kevyt lauantaa. Pistetään nää ja pakkaseen, mitä nyt syödä. Tänne siellä säilyy vielä. Pistäisköhän tämänkin vielä pakkaseen? Pistetään. Sitten punajuurisalaatti. Sitten vähän tollaista kermaa, jos tekisi taas vaikka jauheslihakastiketta. Oli niin hyvää viimeksi jauheslihakastike, niin tällainen kattilallinen, niin onko toi joku 5 litran kattila vai mikähän toi on? Niin 4 päivää se kesti. Tosta kun Lora ottaa vähän makua sekaan, niin ai kyllä taas vatsa tykkää. Joo. Kypsi öljyä paistamiseen. Öljy tuli loppu. Sitten vähän ruispaloja. Pistetään tääkin pakkaseen. Tossa on tota muuta leipää. Rupeaa pakastinkille sopivasti tää. No tossa oli ihan yksi kinkkumakkara. Tää on muuten jäässä. Pistetään sitä takaisin tonne, ei oo kerinyt sulamaan. Joo, tällaiset pienet. Oli täällä vielä sitten tällainen kassi. Oh, joo, nyt takertuu. Peruja. Alkon kassetta peruja. Siitä peruja taas kiehumaan. Kiinteä tietenkin. Voi tähän vaikka paistin peruja tai mitä vaan. Keitto. Salaatti, peruna, kiinteä peruna. Näin. Tällaiset pienet ostokset. Ei vieläkään toimi puhelinriimi, että en tiedä. Heikolta näyttää. Katsotaan, jos tuossa viittiin laittaa ton normiriimin päälle huvikseen. Tulkaa kanavalle, jos haluatte höpöttää. Jossain vaiheessa ehkä laittaa. Nyt siinä on muuten uusi leikkuulauta. Tää pitäisi jollain rypsiöljyllä vissiin pyyhkiä. Jollain voisi pyyhkiä. Kattoo nyt. Mutta tällaista. Ei mulla taas muuta. Taas ollaan lauantaina selvin päin. Maanantaina taas herätys kello 4. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Heippa dei!